oikein mukavaa perjantai-iltaa ja tervetuloa Raumalle, jossa kotijoukkue Rauman Lukko saa tänään vieraita Hämeenlinnasta, kun Hämeenlinnan pallokerho tulee tänne Lukon vieraaksi. Melkein pisteperä pelitahtia menee tällä hetkellä. Maali puuttuu vielä tälle kaudelle. Stenqvist kääntää, levittää maalikulmalla aivan vapaana kulman. Mies tietää itsekin, että nyt oli hyvää tonttia siinä ja hienosti pelattu paikka hänelle siinä. Ehkä hieman kerho neljä nyt ei hereillä ollut. Sen verran vapaana kyllä kulma. Huttunen ainakin toistaiseksi vielä joukkueessa on. Kasper Lundellhan hänen kanssaan HPK purki yhteisymmärryksessä sopimuksen, joten Lundell ei HPK:n riveissä nyt enää jatka sitten, joten muutoksia myös HPK-miehistöön. Maalin eteen ja siellä on Steven Jandrik pistää tämän kulmanin lätyn varmasti reppuun ja ensimmäistä kertaa nyt sitten Kim Saarinen ohitettu ja näin se sitten 4-4 vastaan Lukko iskee, kun jäällä on tilaa. Kauden viides maali Steven Jandrikille. Lähtee nostamaan. Kiekko saadaan vielä kerran alueelle. Huttunen tulee P-pisteen päälle, lähtee ampumaan. Wilsonista ottaa pienen kimmokkeen. Ja sitten nopeasti eteenpäin ja sieltä pelataan Granilalle paikkaa ja siellä käsi pystyssä. Jälleen tulee jäähyjä ja sitten ja kädet ristiin. Näin pääsee sitten helmikuussa 3-0 voitossa täällä Raumalla, 1-5 voitossa Hämeenlinnassa. Ja nyt sitten mies lähtee rankkarista kokeilemaan. Ja pystyykö hän viemään sitten 2-0 johtoon? Kyllä pystyy! Granilla iskee siinä rankkarista varman maalin. Lukko siirtyy 2-0 johtoon. Myös Lukko vaihtaa. Stenqvist, kultakypärä tänään. Teemu Rautiainen toisella puolella kultakypärän ja sieltä jälleen tullaan ja Kodorenko tarjoilee ja nyt sitten menee. Linus Nyman iskee maalin ja Nymanillakin tänään ollut se 2-3 paikkaa ja nyt sitten uppoaa. Linus Nyman saa tehtyä siitä kauden toisen maalinsa ja hänellekin Rand pyörii siinä viivalla. Almari lähtee haastamaan, tulee heittämällä siinä Aaltosen ohi. Almarikin niitä kauden pieniä yllättäjäpelaajia kyllä on ollut ja sitten on loistava poikittaissyöttö. Ja sieltä tärähtää ja se on kapteeni Henri Hauki Ikonen. Upea kuvio. Keskialueen puolelle tulee vielä 2 sekuntia aikaa. Joten näin näyttää, että tästäkään ei ylivoimamaalia saada tehtyä, mutta saadaanko muuten tehtyä? Ei saada. Ja sen jälkeen pääsee sitten kerho iskemään. Tuulola hakee keskelle Rautiainen ja pistää taivaan tuuliin. Ei onnistu tästä. Kultakypärän Rautiainen paikka oli ja puhaltelee sen näköisenä, että Arvi tietää itsekin, että tuosta nyt olisin voinut paremmin pistää. Sieltä tulee Tuulola tuolta jää. Almari keskenään. Ylitalo menee toiselle puolelle. Sieltä tulee Ikonen. Ikonen yksi maali on tänä iltana. Maalin eteen kääntö ja sieltä tulee Kainulainen ja neloskenttä. Palkintoa tulee. Ja tämä varma otteiden kaveri, josta tuossa hieman sanoin, että tietää mitä saa. Mies toimittelee nyt sitten maalin muodossa ja se on kauden ensimmäinen Harri Kainulaiselle.